Tervetuloa takaisin Ajatuksia podcastin pariin. Tai sitten ensimmäistä kertaa. Tänään se, mitä te tulette kuulemaan, on hyvin erilaista kuin se, mitä te olette ennen kuullut täällä. Mahdollisesti erilaista, jota te olette kuullut missään. No, ette erilaista, mitä te olette kuullut missään. Samanlaista kuin te olette kuullut Pariisissa. Mahdollisesti. Mä selitän hiukan. Se, mitä te kuulette kohta, on se, miltä kuulostaa suomalaiselle mennä Pariisiin. Se alkaa lentokoneesta. Se päättyy lentokoneeseen. Se on vähän tyylitelty. Sitä on vähän muokattu todellisesta matkasta. Ja sitä on huomattavasti tietenkin lyhennetty. Se, mitä te kuulette kohta, on ääniä Pariisin matkasta. Pariisin ääniä. Olkaa hyvät. Tervetuloa Finnairin OneWorld-lennolle Pariisiin. Ja lentoaika tänään on 2 tuntia 50 minuuttia. Cabin crew, take your door positions. Cabin crew, arm your doors and cross-check. Cabin crew, ready for safety demonstration. Welcome on board Finnair. Before departure, we would like to focus on safety. In emergency situations, you must follow all instructions given by the crew. Opaslautanen näyttää katsoa kyllä. Paitsi toi juustolautanen on näyttää paljon paremmin. Ei no se on hyvä. No siinä on juustoa, hummusta ja oliiveja. Ja leipää. If you are continuing on a flight from Charles de Gaulle and your baggage has been checked through to your final destination, it will be automatically transferred to your connecting flight and you can proceed directly to your departure gate. Et il y a
tässä ei ole tuommoista heilutinta. Sulla on heilutin. Miten millainen duuni olisi heiluttaa karuselli? Je te jure, t'as pas à voir ce que tu me dis. Combien de fois sur du shit Oui, c'est bon, c'est comme l'appart aussi. Quand on a visité l'appart, c'est déjà comme ça. Ouais, je l'ai vu dans mes Tai siis jos ne vaan hengaisi silleen, mutta milloin ne käsittelee niin kädessä ne pällyt. Se on musta aina vähän huolestuttavaa, kun poliisi on paikalla jotenkin tolleen, mutta sitten jos sotilaat on paikalla, se on vähän huolestuttavaa. Ehkä se tuntuu tulossa, että se on vähän... Mikä? Sinä ei, sinä varmaan D. Vai B? 12B. Joo. Before departure, we would like to focus on safety. Please follow this video closely as we will be demonstrating the safety features of our aircraft. Hyvät matkustajat, tervetuloa Helsinkiin. Pyydämme teitä reistomaan paikallanne turvavyön kiintettynä, kunnes merkkivalo sammuu. Olette varovaisia avatessanne matkateurojen luukkuja, ettei tavaroita pääse putoamaan. Toivomme teille viihtyneitä Finnairin huomenlennolla. Tervetuloa uudelleen ja hyvää illan jatkoa. Kiitos kun kuuntelitte. Toivottavasti saitte jotain irti jostain kohdasta ja toivottavasti ymmärsitte jostain asioista jotain siellä. Oli vähän puhettakin taustalla, jossa puhuttiin muun muassa lentokoneen leivistä ja karusellista ja sotilaista, jotka partioivat pariisilaisessa ostoskeskuksessa keskellä päivää. Aseet valmiina. Kummallista, mutta no, aika mielenkiintoista. Toivottavasti te saitte tästä jotain irti. Tämän tekeminen oli erikoista. Tavallaan oli hämmentävää äänittää omaa elämäänsä ja myös tavallaan muita ihmisiä, joka tuntuu vähän kiusalliselta. Mutta jos te haluatte kuulla tämmöisiä lisää, niin kertokaa toki ja tykätkää tai käyttäkää Facebook-emojeja niin kuin nykyään voi. Kiitos.